Päivä, no mitä sinulle? No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. Summer.
päivällä kirkkuu. Tuttoruit lanteet seksiä tihkuu. Sinä näitä vaijata laatikota tän. Jaa niin perkele, pitikö minun jotta maksuakin sinulle? Ymmärtää.
nopea! Tästä talo! Tähän näin jätää minun! Kiitoksia vaan! Tuossa sulle vähän taksimiehen palkkaa! Haista vitti! Kiitos ja näkemin! Tätä sun rusinapullaa. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei oo kyllä kulta, mikä täällä kiiltää. Kyllä se on ehkä optimismi ja haave, mitkä sulla niinku... Mene säkin kotiisi.